No niin, jatketaan pitkästä aikaa. No, helvetin laki. Niinkäs me jäätiin. Niin, mä taisin ottaa just sen leveli. Sitä varten, että saisin sen hiilitaijan. Oliks se niin? Tais olla. Joo, tässä on nyt ollut tosiaan viikon tauko, tää nyt on ollut. Eli. Mä oon tähän uusia modeja. No kertotaan nyt ihan alusta asti. Mä yritin saada tota mun Booster Swordin modia, että mä saisin sitä vähän nopeamman. No, jollain tapaa mä sitten onnistuin tuhoamaan sen niin pahasti, että Oblivion ei enää suostunut käynnistymään, vaikka se oli niinku disabled. No siis niinku poissa siitä mun modilistalta. Ja siinä ei ollut enää mitään muuta, että mä olin muuttanut sen takas. Tosin mä olin sitten jakanut muitakin modeja ja olisiko se sitten mennyt siitä ja no mä sitten päätin asentaa uudestaan tän mun Oblivioni. Ja sitten mä tajusin, että mä en tajua, no siis mitä, mä oon muistanut, että mitä modeja mä olin kattonut, jos olikin jossakin niistä modeista, että siis se tää ei lähtenyt enää toimimaan, niin. Mä postin pääasiassa kaikki mun modit ja piti hommata kaikki uudestaan. Siltä varalta mä sitten hommasin niitä kaste uudestaan ja vähän lisääkin. Eli nää on tullut modien mukana. Päätin vaan katsoa, kun mä en tota vielä tsekannu. Mä niitä vähän tsekkailin ennen kuin aloin nauhoittamaan. Eilen oikeastaan. Niin joo. Kun mä liityin sinne Fighters Guildiin, niin mun ideana oli, että mä saisin sen koltunukketin. No koska mun leveli oli vissiin niin pieni, että ne ei ollut vielä ilmestynyt, niin mä voisin hommata nyt sen tämmöisellä pienellä nopealla cheatillä. Eli Miljonherra antoi sen mulle nopeasti tossa. Se olisi kyllä voinut itekin käydä katsomassa. Sanoisin, että pistin sen notepadille, mutta mä pistin sen lapulle. No, nyt on koulutukketti. Plus sitten, ennen kuin mä olin tästä asennut uudestaan tai mitään vastaavaa, niin mä pelasin tota alkuun hieman uudestaan läpi. Niin siinä huomasin, että sen Goblin Witchin vieressä oli joku laatikko, niin sieltä sai koulutukketin, mutta olisiko mä siinä alussa jättänyt pois tai heittänyt menemään tai käynyt myymässä. Mutta niin, nyt me voidaan hakea se Midas Magicin taika, mistä mä puhun jo kauan sitten. Mitä sä täällä teet? Koskaan en nähnyt Dark Brotherhoodin jäseniä täällä. Sitten kun mä oon sen, sen Midas Chestin hommattua, niin voisin näyttää teille pari paikkaa ennen kuin mä lähden jatkamaan näitä questeja. Pelintekijöiden paikkoja. Sitten mulla puuttuu vielä muutama modi laittamatta tästä. Muutama uusi on laitettu jo. Muutama vielä puuttuu. Tässä huomaatte yhden, mikä puuttuu. Muistatte varmaan, että tää kartta oli värillinen. Mä hommasin tähän nyt näitä. Nää ikonit on nyt uusi modi, että näkyy värillisinä. No. Juu. Mä puhun noista muista modeista sitten vähän myöhemmin. Anteeksi. Tuntikohan viikko mulla on ollut jotain flunssa.
Plus sinä saa laittaa tuohon deskriptioon, niin nää mun modit. Voitte sitten lukaa sen nopeasti läpi, mitä mulla on ja mitä mulla ei ole. Joskus silloin aikoinaan mä pistin... Oliko se 40 parttia asti mä taisin pistää noi se mun modilisti. Sitten päätin ottaa ne pois, kun en niitä jaksanut aina lisätä. Kun kaikki on kuitenkin lukenut eikä lue enää niitä uudestaan. Siellä on se Necromancer shopit. Shoppi, mikäli. Siinä on Midas. Midaksestakin näytti löytyvä muutama erilainen versio, mutta eiköhän tässä sama vanha ole. Mähän siis sain nämä modit alun perin kaverilta. Eli... Tässä siihen meni ikään. Lockpikki, gold nuggetti. Ja silver uurina. Sen siihen ammutaan joku distraction spelli. Sinne on ilmestynyt tuommoinen. Ja... No. Syödään se. Ja nyt mulla on se. Siinä. Tää on vaan tämmösen. Hetkonen, Dvarni... Milloin mä oon tän saanut? Joku, ai niin joo. Mä kävin ottamassa siltä... Örkiltä, kenetkä mä tapoin. Niin, mä en voi vielä sanoa yhtäkään vastausta siitä, että... No pistetään toi nyt sinne. Mä käyn näyttämässä teille, että missä tuo chest itsisissä on. Tänne ei saa mennä, joten mennään varovasti tänne toi nää. Mutta niin, mä kysyin tuossa jokin partti sitten, että nahoitanko mä noita oblivioneita yhtään. Tästä piti päästä tonne. Siinä piti olla joku ikkuna, että sinne joku peilit sinne pääse. Elkinstone. En mä tarvi. No, tää on vissi erilainen versio, että ei tuukkaan sitä. No hitto. No siinäkin olisi ollut silver urna. Kun noita silver urna ei löyty tuolta makeskulta sitä eniten, niin... Siinäkin olisi nämä ollut. Mutta niin. Vielä kerran, tämä kysyin muutama partti sitten noista, pitäisikö mun nauhoittaa noi oblivionit, missä mä tuun käymään. Mä joka tapauksessa tuun käymään ainakin osassa niistä, että jos mä nauhoitan ne, niin se tulee muutama partti lisää. Mä en vielä sanonut niitä yhtäkään, että tietäätte mulle valinnanvara, että päättäisin itse, että jos sanotte siitä jotain, niin saatatte saada tahtonne läpi. Se on vähän niin kuin äänestys sitten. Mutta niin, nyt ennen kuin aika loppuu, niin mennään tänne. Todd test. Oliko se noin? Oli. Eli nämä on siis pelintekijöiden alueita. Mä en tule älä mitä muuta tekemään, kun vaan näytän nämä paikat. Mä en kerää täältä mitään evidence. Mä vaan näytän teille nämä. Yes. One day, someone with unyielding virtue would heed my words and speed my release. You risked much to perform such a selfless act. Eli tää on näitä alkuvaiheita, että miten tää niinku käyttäytyy. Angry. What? That really pisses me off. Kiitos se ihan uudet äänet näillä. Niin, rumors. Se ei kuulunut tuohon juttuun ollenkaan.
Tälläkin oli jotain muita. Siinä on rahaa. Ja nyt voi ottaa mukaan. Se nyt laittaa mitään. Siinä on lisää rahaa. Ei! Arvokkaat kolikot. Perkele. Siinä on Mythic Dawn bookeja. Ne tulee siinä USissa. Enpä nyt ota niitä. En halua spoilata tai mitään. Woman 65. Jatketaanpas tästä sitten Inspartissa. Mä menen tuonne pihalle Inspartin mennessä. Tai no, silleen. Juu. No. Upp.